Moikka vaan kaikille! Tänään me kuvataan tällaista haastevideoa mun kaverin kanssa ja siis näyttää nimestä, että voitte mennä seuraa sitä, että juu ja ei saada siis puhua englantia tässä modsissa ja jos me siis puhutaan tai sanotaan yksikään sana, niin pitää droppaa joku asia. Mennään No niin, nyt ollaan bussissa ja mihin me lähdetään? Ei mennä minnes me mennään? Vaikka tonne. Vesiportti kaupunkiin. Joo. Hetkinen. Sanoinko mä tossa alussa englantia? Sanoinko me sen laskeudutaan, että sulla ei mitään hajua? En mä tiedä. No mä katon sen sit editoinnissa. Sovitaan nyt et se ei ole. Joo. Okei. Varotaan. Tänne laskeutuu. Tänne laskeutuu tyyppiä. todella monta vihollista. Mulla pätkii. No niin. Sitä minäkin. Tää oikeesti kuulostaa niin hirveältä, kun mä puhun tälleen. Mä sain kultasen, legendaarisen, mikä tää on tämä mun pitää niinku, mä en tiedä mikä tää on suomeksi, mun pitää laittaa ainakin Googleen. Mun pitää laittaa Chromeen. Käy nopeasti Googlessa. Okei. Mä nyt katoin tuolta Google Chromesta, niin tämä laite tässä, tämä pyssy tässä on konepistooli. Joo, konepistooli. Varo. Sitä menee. Tässä siitä kävelee 2 ihmistä. Ja siitä menee juna. 2 vastustajaa taistelee. Joo, nää tappelee. Toista ammutaan jostain. Kukaan ei huomaa mua. Minä otin häneltä kaikki kilvet pois. Hyi, toi kuulosti niin hirveältä. Mikä se sininen voima? Sininen voima vasemmassa alakulmassa. Mä en tiedä mikä se on. Eikö se oo, silleen se on niinku kilpilu? No joo, kyllä se on. Tässä ihan yksi HP. Ei! Onks HP se? No on. Onks se englantia? Nonni. On. No sinne lähti Aarro. No mä en saa ottaa mä lähden tällä. Mikä ääni toi oli? Mä en saa ottaa Mitä? Missä tämä vihollinen nyt on? Tässä tämän täällä tässä talossa. Joo. Tämä tyyppi mitä? Hän istuu ja
Mikä se sana on? Hän odottaa ja istuu talossa. On niin, ja taas katsotaan Google käymään. Älä. Kun pakko. Kyllä ne seuraajat ymmärtää. Joo, no mä laitoin kääntäjään, niin se jäppäs jostain... Ei! Jäppäs on sana, englanninkielistä. Voi vitsi, mulla ei oo ase. No siitä, mä sain sinisen. Tänne Sinisen haulikon. Tosta nopea hyppy. Sieltä minä sain eeppisen haulikon. Tää alkaa sujua. Joo. Missä tää broidi niinku on? Hei! Toi mitä sä sanoit on englanti. Ei kun niin se on. Naps. Nonni, sinne lähti pumppu. Tänneks mä sain sitä? No harmaa. Siis tää muistuttaa jotenkin Mega Cityä. Niin. Hei! Sä sanoit äsken. Se on englantia. Nyt se on paikan nimi. No niin, mut se on englantia. Sun ois pitänyt sanoa massiivinen kaupunki tai jotain. Toi lasketaan. Kyyti. Mennä hakee mulle uusi haulikko. Tossa on. Mut se on toi mikä monihaulikko. Tulisiko täältä Tässä on parempaa haulikkoa? 2 arkkua. Minulla ei ole hirveästi konepistoolin panoksia. Ja tossa on sinulla haulikko. Ja täällä on myös vihollinen. Täällä on paljon. Mennään sisään. Ei, se on ihan tässä jossain. Se on nyt niin kun... Onko? Mä tullut. Sinä ammuit ja tapoit hänet. Et se kuoli tohon yhteen shottiin. Mä en edes Ei. Shotti on englantia. Nonni. Mä droppasin ton, mut mä sain uuden tilalle. Niin. Siis hän vain istui nurkassa. Täällä Joo. on vielä 2 vihollista. Tukyti. Siis se kuulostaa niin hirveeltä, kun niinku varoo niitä sanoja. Ne on silleen, minä olen poika, jolla on Niin jos sä koetat puhua sillä... Jos sä koetat puhua sillä tosi nopeasti, niin et sä voi niinku olla sanoa sillä vaikka sillä... Tiedätkö niinku... Et jos sä puhut tosi nopeasti, niin sä vaan niinku sillä... Et sä niinku pysty olemaan sanomaan, sä vaan sillä jäppäät koko ajan. Ei! Nonni. Sillä, jas. Lasketaanko toi? Mä sanoin silleen SM. Niinku lasketaanko se? Tulee ihminen. Tulee ihminen, minulla on vain eeppinen haulikko. Se jäi! Aja päälle! Hän on pieni Kuollut. HP. Mikä sä sanoit äsken? On näin. Oh my god, miksi mä oon näin tyhmä? Mun niinku haulikko on vaihtunut jotain 1000 kertaa jo. Nämä ampuvat ja taistelevat täällä. Tuolla.
25 kilpeä. 12 Eiks itattu on se? On, se on englantia. No niin, no sinne lähti jo äärestä. Ei! Aaron! Ei mulle aseita. Hei, tästä saat. Yes. Se menee hienosti. Se oli hyvä vaihto. Nonni. Saanko sanoa tän auton nimen, koska mä en Et saa sanoa. No, jos se nimi on Shukunin. No kyllä sä sen miten mun saat. pitäisi Kyllä sä sen saat. Niin. Tässä on ihmisiä. Taistellaan näitä ihmisiä vastaan. Minä sain 6 kilpeä antavia ja elämää antavia tavaroita, jotka näyttävät sixpackilta. Mikä tää on suomeksi? Heitä minuun niitä. Okei, minä heitän sinua. Tämä Näitä riittää. vielä. Täältä tulee auto. Tuleeko? Tässä on ihmisiä taistelemassa. Minä laitoin hänet konttaamaan. Joo. Hyvä. Tää ajaa mun päälle. Ei voi ajakaan. Tuo on meidän auto. Onko? Siinä tapauksessa hän ei ole lähdössä yhtään. Hyppäs. Täällä on hyvää tavaraa. Mä lähden tän perään tän tyypin. Täällä on En lähe. tyyppi. Minä tulen sinne. Hän on yksi valkoinen. Okei. Tuolla menee vastaan. Hän on kuoli. Käy hakemaan hänen aseet ja kruunu. Joo, minä käyn hakemaan hänen tavaransa. Ei. Sitä kuulostaa niin oudolta, kun me puhutaan. Ja minulla Minä sain katana. Mulla on yksi vedetty kontilleen. siinä. 30 kilpeä osuttu tyyppiin. 16 elämää osuttu. Tapetaan. Ei. Tänne tuli ihminen. Tänne tulee. Laskeutuu ihminen. Eiku. Mitä tää teki? Tässä näin. Tää tulee tähän. Tuli tähän taakse. Tapoin. Mitä hän yritti? Häneltä ei tullut hyviä aseita. Ei tapeta isoa möhkälettä, koska Tapetaan iso teko. Siitä ei saa hyviä aseita, koska ne Siitä tulee... saa myyttisen miekan. Ei saa aina, se tulee... Pitää olla hyvä tuuri, että tulee jotain. Ja sieltä myyttinen mies. Minä voisin ehkä ottaa tämän. Ota se. Minulla on näkymättömyys palli, ei mikä tää on? Kives. Se on kiveksen muotoinen. Ei oo. Ei. Medallion. Niin. Hei, toi on.
medaljonki on Suomi. No kun en mä tiedä sen nimeni, ei nyt. Okei. No Ei se lasketa lasketaan, sä droppaat, se lasketaan. Se lasketaan, hei. No Sä okei. huijaat tässä haastaa. Mä drop... Sun pitää joku droppata. Ei! Mä sanoin- pois jo jonkun. Mä sanoin sen heittämissanan. Sä sanoit Miksi noin minä? kaksi kertaa sen. En sanonut. Sä sanoit siinä, kun mä sanoin sen väärän sanan. No, sovitaan, että sitä ei lasketa, että se sanoo silleen 2 kertaa putkeen. Sinä voit ottaa tämän, koska se oli minun. Oliko se sinun? Joo. Minä Oletko otin varma? sinun. Joo, minä otin Okei, sinun. minä otan sinun. Oh my god, tää kuulostaa niin assistiselta. Yeah. Täällä on tyyppi, joka tulee minua päin mopolla. Tää tulee mua päin. Tää tulee mua päin. Ei kun täällä Tepo. Kaikki ihmiset on yksin pelaamassa. Ok, noni. Mistä veli? Mistä on tää? Where? Ei, mitä vitsiä? Miksi sä lähet sanoo niinku täysin englanninkielistä sanaa? Mä oon tottunut välillä, kun mä pelaan muitten kavereiden kanssa. Tänäänkin mä pelasin toisen kaverin kanssa nimeltä mainitsettomaa. Miten se sanoo? Nimeltä mainitsemattomaan. Niin, henkilön kanssa, eli koulukaverin kanssa pelasin. Ja siinäkin mä kuulun kaitolle. Täällä 20 on ihminen. 20 kilpeä. Minua ammutaan. Hän on valkoisilla. Minäkin laitoin häntä valkoiselle. Hän on yksi elämä. Hyvä. Nyt hän on Hän kuollut. lähti uimisille. Mä heitän kilpisiksi väkeä. Oi, nyt pitää heittää paljon kilpisiksi väkeä. Mikä toi mun sana tolle on oikeesti? Kun tässä on 6 ja sitten niinku... No niin. Mä vedän... Minä tapan hänet hienosti. Sä vedät sen kuvaukselle. Haha, Sinä pilasit minun hienon minä kuvauksen. pöllin. Ei tää alkaa kuulostaa niin hirveältä jo oikeesti. Okei, nyt pitää puhua vähän nopeammin, mistä se kostaa. Täällä on enää yksi vihollinen. Minä aion kuvausta. Yritetään kuvata hänet. Joo. Minä vedän ensin hänet yhdelle elämälle minun Hei, mä tiedän. Mä oon tuli siellä. tulimaskilla. Vedän hänet yksi elämäksi. Minä tulen katanalla, menen hänen laatikkoonsa, lyön häntä, ammun haulikolla päähän. Hän kuolee. Tehdään näin. Olemme parhaita. Mennään alueelle. Eikö se kyllä alue on Suomi? Tietenkin alue Mä itken on jossain Suomea. Se on tässä. Mä sanoin, että mä itken. No musta tuntuu, että tää saa pelaa. Ei laiteta häntä kuvaukselle sittenkään. Joo, hän ei laiteta taitaa kuvaukselle. pelata. Tämä Hän osaa kuvata. henkilö on joku grinder. Hän osaa kuvata. Minä pistän hänet silti kuvaukselle. Hei, mä laitan tän ajan kuvaukselle. Älä tapa. Tää Broid lähtee kuvaukselle. Ei! Broidi on sanonut. Ei, mä sanoin toisen kerran sen. Mulla on pelkkä miekka. Sä kuolit ja mulla on miekka ainoastaan.
Tapo hänet äkkiä, miekko on hyvä. Yes! Yes! Let's go. Me voitimme. Ja sieltä on haaste on ohitte. Naps! Se oli, meillä meni tosi hyvin Riisinkaa. Kiitos Riisi kun tulit mukaan. Kattokaa myös Riisi kanavalta tää ja se ois. Moikka!